Ei ole Facebook-live, mutta joku live kumminkin. Tai ei nyt ehkä sekään. Lenkkeilyvideo. Rauhoituppa vähäksi aikaa. Katsotaan lampaita. Siellä ne syö. Aamuisin ne huutelee aina mää. Ja joku aamu menen vielä kysymään niiltä, että kuka teistä on rosvopaisti? Mää. Kuka teistä on kebappi? Mää. Olisiko vähän ilikeetä? Siinä olisi hyvät lapasen tekotarvikkeet. Piruu tuota koiraa, kun se kiskoo. Ei voi zoomata. Hei! Nyt! Kaaleppi. Yritätte sä tehdä viksua video sitten, hä? Onko pakko? Kiskoako piru kerjäläistä? Noi, let's go. Nyt! Kuono irti kuonopuukista, nuoriso. Yi! Kuonopuukki riippuvainen. Tulee! Koiran kanssa lenkkeilyn pitäisi olla hyväksi kunnolle. Reipasta menoa ja vähän hikikin. Hohoi. Jep. Et me uimaan. Siinä on vettä. Ihme, se ei tavallisesti kyllä kastele tassuja. Vai jano? Siellä voi olla sammakoita. Jaha. Siihen omat signerokset. Alright. Yritämme raahautua eteenpäin.